Joo. Joo, todellakin kiitos siitä, että otit vastaan ja voimme näin keskustella myös yrittäjyydestä ja siitä haasteita, mitä näet, että minunkin yritykselläsi on edessä. Itse olen enemmän ehkä perhe- ja pienyrityksen tiimoilta tutustunut siihen arkielämään ja mielenkiinnolla kuulen myös sitten, että mitä Karjaan alueella ja mitä kyllä kansallisestikin sitten haasteita löytyy ja miten sitten eduskunta voisi näihin asioihin puuttua ja mitä näkemyksiä sinulla on. Että jos ystävällisesti kertoisit hieman siitä, että mitä on tulevaisuuden näkemykset ja suurimmat haasteet. No, kiitoksia itse asiassa mahdollisuudesta. Mä tietysti on mielellään markkinoin meidän tekemistä ja varsinkin jos ajatellaan vähän laajemmin, kun yritys Sisuolta on vanha, 80 vuotta vanha perheyritys perinteisesti, välillä on vähän valtioyhtiöiden ja pääomasettiöillä ja pörssiyhtiöiden osana, mutta taas palvelun juuri on perheyritys. Ja tietenkin täytyy muistaa sellainen, että tämä ala on Suomessa hyvin laaja, kuljetuslainen teollisuus on laaja ala Suomessa, vaikka se ei niin julkisuudessa tietenkään näykään, koska siellä pitkälti ollaan yrityksessä bisneksessä mukana, mutta tämä työllistää hirveän joukon ihmisiä, me puhutaan 10 000 ihmistä, jotka saa leipänsä kuljetusvälineteollisuudesta, mutta loppupäässä sitten kuitenkin näiden verkostojen huipulla on aika harva yritys, ja Sisuolta on yksi näistä, Sisuolta on pieni. Meidän henkilökunta on tänä päivänä 100 ihmistä aika tarkalleen. Ja tuotetaan autoja Karjaalla ja tietenkin sitä kautta tarjotaan työtä ihmisille lähialueilla, mutta ensin tietenkin paikallisesti Karjaalla ja Raaseporin ympäristössä, mutta meidän toimittajaketjut on pitkälti ympäri Suomea, eli meidän osavalmistajat ja alihankkijat on meidän verkostoa ja sitä kautta me työllistetään kyllä paljon suurempi määrä kuin meidän 100 ihmistä. Puhutaan tuosta 3-4-kertaisesta määrästä suurin piirtein. Mutta se mikä on oleellista on sitten niistä haasteista, että jos katsotaan tätä alaa nyt erityisesti, tämä on aika hyvä mittari sille kuljetusvälineiden tuottaminen, eli logistiikassa kuljetuksessa mukana olla niin sitä kautta, on aika hyvä mittari sille, miten yhteiskunnassa yleensä menee talouden kannalta ja miten niin tapahtumat etenee. Tällä hetkellä on ollut oikeastaan voisi sanoa 2009 vuodesta asti eletty aikamuista. Jos ei lamaa, niin kuitenkin sillä tavalla heikkoa suhdannetta. Kuljetussuoritteet on normaalia alempana ja autokauppa on käynyt pitkään kaikilla merkeillä huonosti. Tästä voisi sanoa 2009 vuodesta lähtien. Jokainen vuosi näistä on selkeästi alle keskimääräisen pitkän aikavälin. Tämä on sitä kuorma-autoa, joka on sitä perinteistä sisun tekemistä. On tehty monta muutakin matkan varrella, mutta viimeiset vuosikymmenet päässä kuorma-autoja. Se ala on kaiken kaikkiaan melkoisessa murroksessa ollut sitten viimeisen 10 vuoden aikana kiihtymään tahtiin. Se perinteinen autoileminen, eli meidän asiakkaat on perinteisesti ollut pienyrittäjiä, joilla on ollut 1, 2, muutama auto ja jotain muuta siinä sivussa. Se voi olla joko maanrakennusyritystä tai ehkä maatilaa tai jotain muuta vastaavaa. Selkeästi on tapahtunut muutos, jossa yritysten koot kasvaa ja keskittyy logistiikkayhtiöille myös muukin kuin pelkästään tavaraliikennettä sitten. Näyttää siltä, että myös nämä maanrakennukset ja metsäteollisuuden kuljetukset ja muut, nekin alkaa keskittymään. Tarkoittaa myös, että tulee isompia yksiköitä, jotka aika pitkälti on ulkomaissa omassa omistuksessa, niin ei välttämättä enää suomalaisia yhtiöitä siinä kautta. Ja toinen, mikä tähän vaikuttaa myös, on se, että siitä sitten seuraa se, että haetaan kustannussäästöjä toiminnassa ja yritysten toimesta ja myös kuljettajia haetaan sitten muualta kuin Suomesta. Kovin paljon tämä kuljettaminen eri muodossa tässä maassa niin alkaa kääntyä ulkomaisessa käsissä olevaksi toiminnaksi. Joka nyt se, että haetaan investointeja Suomeen ulkomailta, niin sehän ei ole millään tavalla huono asia. Pääomaa tässä maassa tarvitaan ja meillä itsellä ei loputtomasti ole varaa investoida. Niin siinä mielessä ihan hyvä asia, mutta toisaalta suoraan työllisyyteen tämä on negatiivinen vaikutus. No 100 työntekijän yrityshän ei ole mikään minun mielestäni pieni yritys, vaan sillähän on jo, niin kuin sanoitkin, alueellisesti suurikin merkitys. Onko alueella helppo tai vaikeaa saada sitten henkilökuntaa, osaavaa henkilökuntaa mukaan sun toimintaan? Meillä ei ole missään vaiheessa mitään vaikeuksia siinä mielessä. Että tietenkin metalliteollisuutta paljon läntisellä alueella maailmasta, mistä me tullaan, on harrastettu vuosien mittaan. Voi sanoa, että
jos katsotaan historiallisesti, mitä on tapahtunut tässä viimeisen parin vuosikymmenen aikana läntisellä Uudellamaalla, sieltä on hävinnyt hirveästi metalliteollisuuden työpaikkoja. Ja sitä kautta sitä vapaata työvoimaa muodossa tai toisessa on aika paljon. Ei siinä mielessä ollut haasteita. Ei kannasta odottaa, että nuoria tulisi enemmän alalle tai pitkälti kokeneempaa väkeä. Ja tavallaan sellaista niin jatkuvuutta sitä kautta ei ole niin helppoa varmistaa. Mutta jos katsoo meidän henkilökuntaa, niin meillähän on vain noin puolet on tehtaalla olevia työntekijöitä. Suuri ryhmä niin suorien työntekijöiden jälkeen meillä on suunnittelijat. Eli tämä on aika pitkälti se insinööritalo ja se on se, mihin me on suuntaamassa tätä yritystä. Eli kyllä se, että tämä kuljetusvälinen ala on vähemmän kuljetusala Suomessa aika muutoksen kourissa ja pitkälti jo läpikäynyt, on aiheuttanut myös sen, että me on lähdetty hakemaan kasvua muualta. Eli totta kai kuorma Karjala toivon mukaan tullaan tekemään vielä silloin, kun se 100-vuotispyykki täytetään, mutta aika aktiivisesti viimeisen parin vuoden aikana on tehty töitä siihen, että me hankitaan aika uuden tyyppistä tekemistä itsellemme, eli suunnittelun pohjasta. Tarkoittaa, että jalostaa sitä tietotaitoa, mikä meillä on vuosikymmenen mittaan kertonut, ja tehdään sillä bisnestä. No karjalaiset Karjasta olevat varmaankin sitten ilahtuvat tähän lupaukseen, että vielä olette paikkakunnalla, kun 100-vuotispykälä tulee vastaan, mutta juuri siihen liittyen, niin tehän olette muutenkin aktiivisesti juuri paikallistasolla mukana ja havaitsin, että olette myös sitoutuneet tai sopineet käsipalloilijoiden kanssa sopimuksia ja täten myös osallistutte niin kuin siihen yhteisöön, joka ympärillänne on. Kyllä sisällöt on ollut vuosikymmenet. Ja tietysti Helsingistä ei ole lähtenyt yritys, mutta sanotaan viimeiset vuosikymmenet niin hyvin sitoutunut kuntaan tähän nimenomaan Karjasen rasvojen keskellä. Ja varmasti tulee, mikäli kuorma-autoja tässä maassa tehdään, niin tehdään kyllä Karjalla. Se on aika selkeä asia siinä mielessä, että meillä on siellä sopivat tilat ja sopiva infra näiden tuottamiseen ja ennen kaikkea se henkilökunta on siellä. Näiden autojen tekeminen, kun ei ole mitään normaalia linjatyötä siinä mielessä, vaikka meilläkin tuotantolinja on, mutta se on hyvin monitaitoista henkilökuntaa vaativa ihan lähtien asennustyöstä. Ja jos se yksi joustava elementti meidän tuotannossa on mahdollisuus saatavaa just se, että meillä on monitaitoisia asentajia. Ja ei niihin opita hetkessä eikä vuodessakaan, vaan että se on pitkän oppimistyön tulos ja mä olen oikein tyytyväinen meidän henkilökuntaan. Meillä on hyvä henkilökunta ja siitä on mittauksia tietenkin tehdään vuosittain, ilmapiirimittauksia. Ja mikä tässä syksyllä tehtiin, on kyllä erittäin positiivisen kuva siitä, että meillä on henkilöstö on erittäin tyytyväistä. Vaikka on tämmöisiä haasteita, niin kuin tässä on, että YT:tä käydään aina välillä ja välillä on kovaa kierrettä, välillä taas sitten hyvinkin tyhjäkäyntiä, niin siitä huolimatta niin henkilökunta on pysynyt kyllä hyvin positiivisella mielellä. Ja on sitoutunut erittäin sitoutunut tekemiseen, että venyy tarvittaessa niin uskomattomia suorituksia. No sehän on myös hyvä todistus teille työnantajana, että näin on. Kyllä se varmaan kertoo sitä että ja niin kuin vielä näistä tutkimuksista tulee esille se, että henkilökunta uskoo siihen, että yritystä viedään oikeaan suuntaan. Ja jos ajatellaan niitä muutoksia, mihin me ollaan menossa, eli sieltä tähän rinnalle tulee uudenlaista bisnestä tai suunnittelutoimintaa perustuvaa bisnestä, niin kyllä mä uskon, että se on pystynyt henkilökunnalla oikein kommunikoimaan. Se on ymmärretty, että tämä on tärkeää ja se toiminta ei millään tavalla kilpaile kuorma-autojen tekemisen kanssa, vaan päinvastoin vahvistaa sitä, että mitä autoja voidaan jatkossakin tehdä ja kehittää. On muuta kannattavaa liiketoimintaa siinä vieressä. Vielä pari sanaa näistä tulevista haasteista. Eduskunnassa on myös nämä lainsäädäntötehtävät ja ainakin kuljetusalalla on pohdittu paljon sitä, mitä seurauksia näistä autojen koosta ja muihin niihin liittyvistä ratkaisusta, miten ne vaikuttaa heidän omaan toimintaansa, mutta miten ne vaikuttavat teidän toimintaan? Ne vaikuttaa aika lailla suoraan niin, että mitä me nähty, että nämä uudet painot on ollut käytännössä voimassa jo toista vuotta. Me nähtiin jo aiemmin se lisäautojen tilauksessa. Hyvin vähän itse asiassa on myyty 76 tonnia, joka tämä uusi painoluokka autoja ja nousi 60-76. Se välimalli, eli 68 tonnissa menee enemmänkin. Ja tässä on oikeastaan taustalla sellainen iso asia, joka tarvitaan unohtaa useasti silloin, kun tehdään päätös. Katsotaan vain sitä kuljetusjärjestelmän tehokkuutta ja mietitään nyt
kuljetusten tarvitsijoiden tarpeet ja lähdetään siitä, että se on edukkaampaa kuljettaa isoja massoja. Niin unohdetaan sellainen asia, että aika pitkälti nämä kuljetukset, nimenomaan nämä metsäteollisuuden kuljetukset ja maamassojen kuljetukset tässä rakentamispuolella, niin ne lähtee vielä tänään näistä yksityisyrittäjistä pitkälti. Ja kuten se lähtee siitä, että jonkun pitää investoida ja se investointi, että hankkii koko auton, siis sekä auton että perävaunun kerralla uuden, että sitä voi pääsee hyödyntämään täydet massat, niin se on hyvin harva, joka siihen pystyy ja sitä kautta nyt mennään pala kerran. Mä uskon, että nämä isommat massat tulee oikeasti vasta hyödynnettyä useamman vuoden päästä, 2-3 vuoden päästä ehkä kasvavassa määrin kuitenkin, mutta tietysti yksi huono asia tässä on ollut se, että jos me katsotaan koko meidän ajoneuvokantaa tässä maassa, raskaan ihan sama kuin henkilöautopuolella, että myös raskas kalusto on vanhaa ja aivan liian vanhaa ja niiden uusimistahto on ollut aivan liian pieni, niin kuin tuossa kerroin, niin määrät on aika pieni. Se on aiheuttanut sen, että investointikyky näillä autoilla on tosi heikko ja rahoituksen saaminen uuden auton ostamiseen, kun välirahaa koko ajan kasvaa, vanha autokulu ja arvo halpenee, niin on vaikeuksia sitten hankkia sitä uutta. Että kun tässä on tämmöinen ongelmallinen tilanne, kun samanaikaisesti vielä nämä kuljetuksen tarvitsijat on tinkynyt taksoista sillä tavalla, että ulosmittaavat sen isojen painojen hyödyn niin suoraan sinne niin kuljetusten tilaajalle ja siitä ei tahdo oikein jäädä sille kuljetuksen tekijälle, niin aika vaikea yhtälö. Se mitä voisi sanoa terveisiä oikeastaan eduskunnan suuntaan ja muun, jotka lainsäädännön työssä on mukana, eli valmistelussa mukana, niin yksi tärkeä asia on aina huomioida sitten ihan sinne arkielämän asti, että mitkä ne vaikutukset ihan lopulta on. Kyllä mun mielestä tätä viestiä on tuonut ulos meidän näkökulmasta, teollisuuden ja autojen valmistajan näkökulmasta. Me ollaan hyvin lähellä asiakasta, kun me suoraan myytiin. Sitä tultiin näitä asiakkaiden tilannetta aika tarkkaan. Näyttää siltä, että tämä oli aika lailla unohdettu siinä valmistelutyössä, että se menee näin pitkälle, että ihan hieno homma, että saadaan uutta autokalustoa omaan, mutta jos ei kyllä ole varaa niitä hankkia, kun samanaikaisesti Baselissa nyt tekee sen, että pankkien rahoitushanoja on kiristetty, kun katsotaan vakuusvaatimuksia on kiristetty, asiakkaat ei saa vielä huonommin rahoitusta kuin aiemmin. Nämä kaikki asiat ottaa huomioon. Lopputulema onkin se, että ei ne juurikaan ne isot autot tulla tien päällä. Nämä vaan ne kalahia tulevaisuudessa. Joo, lainsäädäntöjen näkökulmasta on kyllä tärkeää, että muistaa missä se käytäntö on ja miten se niin lain muutokset vaikuttaa sitten käytännön elämään. Olet aivan oikeassa. Onko jotain muutakin tämmöisiä suoranaisia toivomuksia tai näkemyksiä sinulla, joka helpottaisi yrityksen elämää Suomessa? No tietysti, vaikka mä tässä kerron, että me pyritään tässä kovasti nyt maailmalle ja tietysti meillä on hankkeita ollut aina erilaisia hankkeita maailmalla tällä hetkellä voimallisemmin vielä, mutta kyllä siitä huolimatta siis Outo on ollut pitkälti kotimarkkinan vetoinen yritys ja kotimaan asiakaskunta on meille tärkeä. Vielä pitkään erittäin tärkeä. Ja sitä kautta sellaiset asiat, jotka mahdollistavat sitä, että meidän asiakaskunta voi hankkia autoja, se on nyt ensimmäinen asia. Ja toinen, mikä siihen liittyy vielä se, että ne voisivat hankkia sellaisia autoja, mitä tässä maassa oikeasti tarvitaan. Eli massat on tietenkin yksi asia, mutta toinen on se, että niistä autoista löytyy ne ominaisuudet, mitkä tarvitaan tällaisella kelellä, niin kuin tänäänkin tuolla ulkona nähdään, kun on todella liukasta. Ja meidän autot on kehitetty näihin olosuhteisiin. Ja oikeastaan se yksityiset yrittäjät on asia toinen ja toinen on sitten vuoden julkiselle puolelle. Tällä julkisen puolen hankinnat kun kilpailutuksia tehdään, niin mä itse pidän ja ollaan tietenkin aina valmiita kilpailemaan meidän rakkaiden kilpakumppaneiden kanssa, ei siinä mitään, mutta se, että kriteeristö kilpailutuksessa pitäisi lähteä siitä, että hankitaan sitä mitä tarvitaan. Jos julkinen hallinto hankkii erilaisia ajoneuvoja, niin hankittaisiin sitten sellaisia, mitkä siihen käytetään parhaiten sopii ja sitten sen jälkeen katsottaisiin, kuka pystyy edukkaammin toimittamaan. Siinä kisassa me pärjätään hienosti. Ja tästä on oikeastaan pari esimerkkiä. Siis on tullut pitkän aikaa pois tästä kuntapuolelta, koska tässä kilpailutukset alkoi menee sieltä, haetaan vasta halvinta. Nyt sitten viimeisen vuoden aikana on tullut kyllä positiivisia yllätyksiä useammasta eri suunnasta. Meillä on useampia hyvin vaativat kunta-auto, tiehoitoauto, yhdistelmä, mitä me olemme saaneet kauppoja aikaa ja päässyt toimittamaankin. Ja sitten me ollaan tyytyväisiä, että ne on kyllä niitä sellaisia osalta parhaita työkaluja, mitä me tehdään ja niissä kisoissa me tuossa on pärjätty hyvin kilpailutuksessa.
jos ne kriteerit tehtäisiin sen mukaisesti kilpailutuksessa julkisella puolella, mitä tarvitaan, eikä sen mukaisesti, että saataisiin mahdollisimman tarjouksia. Ja silloin mä uskon, että kotimainen teollisuus, eikä oikeastaan sisuolta, vaan muutenkin kotimainen teollisuus, joka tuntee nämä olosuhteet täällä, niin pärjäisi varmaan ihan hyvin. Monet kiitokset tästä keskustelusta ja sain tähän Kiitoksia. myös pari hyvää huomautusta itselleni muistiinpanoihin, että voin sitten pohtia näitä asioita laajemmin ja toivottavasti saan olla yhteyksissä myös ja kysyä lisää neuvoja ja pohdintojakin sitten siinä vaiheessa, kun laita tai muita sitten päästään säätelemään, niin on hyvä aina pysyä siellä ruohonjuuritasolla ja keskustella ihmisten kanssa, jotka tietävät asioista, on aina paras tapa edetä. Kiitoksia. Kiitos.